Tämä mikki näkyy kuvassa. Näin. Tervetuloa hieman aloitettuun, hieman unboxattuun unboxaukseen. Mitä meillä Paulus on? Meillä on tuplamakupatja, tai tuplakokoinen makualusta. Ja nyt on tarkoituksen katsoa, että kuinka paljon meillä menee aikaa tähän täyteen pumppaamiseen. Sitten tämmöisellä säkkipillillä pitäisi toheltaa. Tonne ei saa puhaltaa omilla keuhkoilla syystä, että tietysti se rupeaa pyörryttää, mutta toinen syy on se, että sit sinne menee kosteutta ja sitten jos on kylmä, niin sitten tulee kylmä, koska se on märkä ja sitten se mikä on kurjinta, se rupeaa kasvaa levää ja hometta ja ötököitä ja kaikkea ällöttävää. Tää on ehkä kaikkein paras. Kellotetaan kauan tässä menee, niin tietää sitten leirissä, kuinka paljon tämmöiseen pitää varata aikaa. Koska siis leirissä on kuitenkin, niin kuin puhutaan, että sekunnit counts. Eli kaikella on väliä ja silleen. Niin sekuntikello on nyt nollattu. Ootko valmis? Joo. Aika alkaa nyt. Hilava. Siis se yllättävän kauan, tai siis yllättävän paljon toi vetää. Ja mä muistan joskus, kun mä oon käyttänyt tuommoista pussia, niin musta tuntui, joskus kun käytin tuommoista pussia, niin siltä, että jotenkin että se pitäisi saada täyteen. Mutta sitä ei tarvitse saada täyteen, että se olisi niinku tehokasta. Siis sullahan on kohta puolet tosta täynnä. Niin, tää. Onks tää niinku 20 litraa tää? En osaa sanoa. Vai onks se isompi? Kohta on mennyt minuutti, 55 sekkaa on nytte. Tää on siis just niinku kesän ja kolmen vuoden ajan maton välimaastosta. Elikkä R-arvo on 3. Elikkä tää on 7 senttiä paksu ja täällä on jotain kuitua täällä on välissä. No mutta niin, siis joululahjaksi edellisvuonna olisi niin toivonut tämmöstä, mutta kun nämä maksaa aika paljon kuitenkin ja sitten kun on ollut molemmilla omat retkipatjat, niin ei sitten oo. Sieltä ei ulostuu. Ei, se on. Niin ei ole raskin ostaa sit, kun periaatteessa on ihan käyttikset, mutta sitten niin huomattiin, että... Ei, toi on... Se on valmis. Joo, siis tämähän on tosi jyty. Valmis. Ja siinä meni 2 minuuttia ja 6 sekuntia. Kova. Veikkaan, että me kun on sitä omaa, siis sehän pumpataan silleen niinku... Sitten sen on täytyy... Niin, ehkä siinä ei siitä ihan 2 minuutissa selvi. Niin, kuitenkin, että siis tää on just sen kokoinen, että toi täyttää ton teltan pohjan. No niin, se on hyvin lähellä kuule. Nyt pitääkin keskittyä tähän kelloon. Koska ihan piripintaanhan. Nyt ei mene. Sit 3.30, onko se siinä? No, olet siinä. 3.30. Ja siis tässähän on loistava ominaisuus, en tiedä markkinoidaanko tää tarpeeksi. Mutta tässä saa, siis kun tää on kahteen osaan jaettu, kuitenkin tos kun täyttää, niin jos haluaa vähän pehmeämmän toinen ja toinen vähän kovemman, niin sitten voipi laittaa. Minä tuun koemakkaan. Tää on aika hyvä, että heti kun tää säkki lakkaa ottamasta, laittamasta ilmaa sisään, niin sit se on aika hyvä. Tää pintamatsku ei oo niin kiva kuin edellisessä, mutta tää ei myöskään kyllä oo semmonen liukas, että se ois niinku inhottava. Niin. Mitäs sanot? Kyllä tää on. Joo. Otetaan joulupukille kiitoskuva. Tässä on patja pääosassa. Joo. Otetaanko se kuva silleen, että
pidetään tää niinku pystyssä tälleen. Joo, vähän niinku kalaa saalista niin. Esittelis. Niin. Sitten me tursautettiin tuolta jo suurimmat ilmat pois. Eli avattiin noi poistoventtiilit ja... Sen pitäis mahtua tähän pussiin. Onks tää nyt niinku se tavallaan haluttu, koska tää on niinku toimitta. Mm. On. Se on aika. Kato, luonnollisesti. Onks se kaks vai kolme paneelia? Kato näin. Onks se kaks paneelia leveä? On se... Vai kolme? Kokeillaan. Tällaisen näyttäis menevän tällä aika luonnollisesti ja sitten tää tulis... Sitten mä haluan nähdä, kun Riina suorittaa ton jossain käppälaavulla hevohumpassa. No, sen aika... Oh, tää pitäis viikata sillä tavalla, että se niin kuin lakanat viikataan parityönä. Niin. Mut siellä nyt vaan naurat minulle. Mä ohjaan tätä. Siis mitä oikeesti? Kato, helposti. Mitä? No. Sinne sulle. Siis ihan sika helposti.